Arvoisa puheenjohtaja, arvoisa perussuomalaisten puolueen väki. Haluan myös itse tähän alkuun kannustaa teitä kaikkia. Pyytäkäähän puheenvuoroja. Teiltä varmasti hyviä mielipiteitä löytyy ja hyviä vinkkejä otetaan aina vastaan. Kuten kaikki tiedämme, niin Suomen vanhat valtapuolueet ottivat 1990-luvulla ihanteekseen Ruotsin avoimien rajojen maahanmuuttopolitiikan kopioimisen. Tämä on käytännössä tarkoittanut pysyvien oleskelulupien ja kansalaisuuksien anteliasta jakamista, liberaalia perheenyhdistämispolitiikkaa, runsaskätistä sosiaalietuuksien ja maahanmuuttajien kannustamista toteuttamaan elämänsä omien kulttuuriensa tapaan, vaikka nämä maahanmuuttajien tavat sotisivat suomalaista kulttuuria ja suomalaista elämäntapaa vastaan. Tämä on johtanut muun muassa siihen, että pääkaupunkiseudun kaduilla mellastavat maahanmuuttajanuorten jengit, maahanmuuttajien rikollisuus on suurta, asuinalueiden eriytymiskehitys kiihtyy ja maahanmuuttajat syrjäytyvät valtavirtayhteiskunnan ulkopuolelle. Vaikka julkista rahaa syydetään jatkuvasti erilaisiin kotouttamisohjelmiin, ei mikään raha tunnu riittävän pysäyttämään ongelmien eskaloitumista. Tätä ongelmaa ei rahalla korjata. Maahanmuuton kasvu on ollut hallitsematonta. Voimakkain kasvu tulee Lähi-idästä ja Afrikasta. Hyvinvointivaltio Suomella ei ole tulevaisuutta, jos maahanmuuton laatuun ja määrään ei puututa nopeasti tehokkailla lainsäädännöllisillä ja hallinnollisilla toimenpiteillä. Tietyt maahanmuuttajaryhmät eivät rahoita, eivätkä tule rahoittamaan suomalaisten eläkkeitä tai paikkaamaan työvoimapulaa, koska ne ovat enimmäkseen riippuvaisia tulonsiirroista ja kärsivät kroonisen korkeasta työttömyydestä. Perussuomalaiset ovat aiemmin linjanneet, että tavoitteeksi tulee ottaa 0 turvapaikanhakijaa. Toisen maailmansodan jälkimainingeissa laaditut kansainväliset pakolaisuutta koskevat yleissopimukset ovat autuaan vanhentuneita. Näiden sopimusten tarkoituksena ei ollut koskaan mahdollistaa isojen ihmismassojen liikkuminen maanosasta toiseen. Näimme varoittavan esimerkin tästä vuoden 2015 pakolaiskriisin yhteydessä. Yksi vaihtoehto on, että tavoitteeksi otettaisiin nykyisen henkilökohtaisen turvapaikanhakuoikeuden lakkauttaminen. Tällöin laittomasti Suomen valtakunnan rajan ylittävällä henkilöllä ei olisi oikeutta hakea kansainvälistä suojelua, vaan hänet käännytettäisiin takaisin rajalla, joko Ruotsiin tai Venäjälle. Vaihtoehtoisesti laiton maahantulija voitaisiin palauttaa pakolaisleirille EU:n ulkopuolelle, joka voisi olla esimerkiksi yhteispohjoismaisesti hallinnoitu. Yksilöllisen turvapaikanhakuoikeuden lakkauttamisen vastapainoksi voitaisiin tukea tärkeimpien turvapaikanhakijamaiden lähialueilla sijaitsevia YK:n pakolaisleirejä. Lisäksi tässä yhteydessä on syytä korostaa Suomeen nyt saapuvien ja saapuneiden ukrainalaispakolaisten erilaista statusta. Heidän kohdallaan on kyse lähialueilta pakenevista naisista ja lapsista ja tilapäisestä suojelusta. Tällaisia tilanteita varten pakolaisjärjestelmä alun perin luotiin. Valitettavasti järjestelmä on kuitenkin nykyisin harhautunut hyvin kauas tästä alkuperäisestä tarkoituksestaan. Perussuomalaiset ovat katsoneet, että Suomeen tulon ei pidä johtaa automaattisesti pysyvään maassa oleskeluun, kuten on tällä hetkellä. Koska vain harva maahanmuuttajaryhmä tulouttaa elinkaarellaan enemmän rahaa julkiselle taloudelle kuin aiheuttaa julkistaloudelle kustannuksia, pitäisi riman pysyvään Suomeen asettumiseen olla nykyistä huomattavasti korkeammalla. Kansainvälisen suojelun nojalla myönnettävien väliaikaisten oleskelulupien kesto
olisikin perusteltua asettaa minimipituisiksi, kuten on tilanne muissa Pohjoismaissa. Turvapaikan saaneen oleskeluluvan tulisi maksimissaan olla 3 vuotta ja toissijaista suojelua saaneen 1 vuosi. Väliaikaisen oleskeluluvan rauettua maahanmuuttoviranomaisten tulisi aina selvittää, onko luvan jatkamiselle tarvetta vai voiko henkilö palata jo lähtömaahansa. Henkilön olisi palattava takaisin kotimaahansa heti, kun olosuhteet sen sallivat. Lisäksi kansainvälinen suojelustatus tulisi poikkeuksetta lakkauttaa, mikäli henkilö käy lomalla kotimaassaan. Myös rikoksiin syyllistyneiden turvapaikanhakijoiden oleskeluluvat olisi pystyttävä lakkauttamaan nykyistä huomattavasti useammin. Jos käännytyspäätöksen saanut turvapaikanhakija kieltäytyy lähtemästä maasta, hänen oleskeluaan ei tule koskaan laillistaa. Perussuomalaiset ovat painottaneet, että käännytettäväksi määrätyt henkilöt on otettava säilöön, mikäli on riittäviä perusteita epäillä, että henkilöt eivät tule noudattamaan käännytyspäätöstä. Lisäksi Suomen tulisi asettaa kaikkien keskeisten turvapaikanhakijoiden alkuperämaiden taloudellisen tukemisen ehdoksi se, että nämä maat ottavat vastaan Suomesta käännytettäväksi määrätyt kansalaisensa. Suomi ei aseta tätä nykyä minkäänlaisia kieli- ja tulotasovaatimuksia pysyvän oleskeluluvan ehdoksi. Suomen olisikin asetettava useita kriteereitä pysyvän oleskeluluvan saannille. Vaadittava asumisaika pysyvään oleskelulupaan tulisi nostaa vähintään 8 vuoteen, ja siihen olisi liitettävä mukaan edellytys riittävän suullisen ja kirjallisen suomen kielen taidon osoittamisesta. Hakijalta tulisi edellyttää työpaikkaa, riittävän toimeentulon tasoa ja riippumattomuutta sosiaalituista viimeisten 2 ja 3 vuoden ajalta. Perussuomalaiset ovat myös linjanneet, että perheen yhdistämistä on rajoitettava merkittävästi. Jos kotoutumisen mittariksi otetaan kestäviä indikaattoreita, jotka liittyvät muun muassa työmarkkina-asemaan, koulutustasoon ja riippuvuuteen sosiaalituista, on nähtävissä, ettei perheen yhdistäminen tue kotoutumista millään lailla. Riittävän toimeentulon osoittamisen tulisi olla poikkeuksetta sääntö perheen yhdistämisissä. Työvoimapula-keskustelussa eniten ääntä pitävät tahot puhuvat usein kansainvälisistä osaajista tai huippuosaajista, mutta tosiasiassa kyse on kuitenkin siitä, että tietyt intressiryhmät haluavat vauhdittaa matalasti koulutettujen ihmisten tuloa EU:n ulkopuolelta Suomeen. Suomessa oleva matalasti koulutettu työvoima kilpailee käytännössä jo nyt rajoittamattomasti ulkomaisen työvoiman kanssa, jonka pooli on Afrikassa ja Aasiassa rajaton. Suomessa tietyillä matalapalkkasektoreilla ihmisten riistäminen ja työn hinnan halpuuttaminen ovat jo siinä pisteessä, että Suomen asema pohjoismaisena sivistysvaltiona on vaakalaudalla. Tehokas lääke nykyiseen kestämättömään tilanteeseen olisi tiukentaa työlupien myöntämiskäytäntöä merkittävästi. Pääsääntöisesti Suomen ei tulisi sallia EU:n ulkopuolelta työperäistä maahanmuuttoa, ellei kyse ole koulutetuista henkilöistä korkean lisäarvon työpaikkoihin. Suorittaviin töihin taas on palkattava työvoimaa Suomessa jo olevien työttömien keskuudesta tai rekrytoitava henkilöstöä muista EU-maista. On nähty, että mahdollisuus kaksoiskansalaisuuteen ei ole palvellut Suomessa tarkoitustaan,
Kahden eri valtion kansalaisuuden samanaikainen omistaminen voi tietyissä tapauksissa aiheuttaa maahanmuuttajalle lojaliteettiongelmia. Lisäksi ulkomaalaisen kotimaan hallituksella voi olla intressi käyttää Suomessa asuvia kansalaisiaan hybridioperaatioissa tai vakoilussa apuna. Kaksoiskansalaisuus olisikin syytä rajata koskemaan vain niitä henkilöitä, joiden toinen kansalaisuus on OECD-maassa. Ja arvoisa puheenjohtaja, vielä loppuun. Erittäin ajankohtainen aihe. Elämme tällä hetkellä turvallisuuspoliittisesti erittäin vaarallisia aikoja. Perussuomalaiset ovatkin korostaneet, että poikkeustilanteissa Suomen rajat on voitava sulkea. Laitonta maahanmuuttoa voidaan käyttää hybridiaseena Suomea vastaan. EU-maista esimerkiksi Itävalta, Norja ja Tanska säätivät mahdollisuudesta sulkea poikkeustilanteessa rajansa ja käännyttää laittomat maahanmuuttajat takaisin. Suomessa on pikaisesti säädettävä lainsäädäntö, joka sallii rajan sulkemisen ja ilman maahantulo-oikeutta olevien ihmisten käännyttämisen. Se, että Suomella ei ole tällaista lainsäädäntöä vielä voimassa, lisää riskiä maahamme kohdistuvasta hybridi-iskusta siirtolaisia välineellistämällä. Arvoisa puolueväki, yhteenvetona vielä totean sen, että Suomessa harjoitetun maahanmuuttopolitiikan sen lähtökohtana tulee olla aina ja joka tilanteessa suomalaisten ja Suomen etu. Kiitoksia paljon.